No niin, se sitten toinen päivä. Katsotaan miten tänään lenttää. Tultiin vasta tuota vähän myöhempään, niin tässä on jo puolenkymmentä kyyhkyä ohi lentänä. Ollaan oltu vielä ruokkaa laittamassa ynnä muuta. Niin. Nyt katsotaan, pitää vaan outella. Että miten rupee näkymään. Taktiikkana on amppu silloin kun näkyy. Kokkelus yksittäisiä tullut joittain tuohon, niin mä oon pinskalla kokkelua. Jos ei satu, niin paikattaa haulikon. Mä oon tässä tosi aukkella tällä hetkellä, niin pitää kahta ruppia, kun ne menut näkemään voi. Miten käy juo? Eipä en siinä. Olet tähän auttelemaan. Tullo. Ne vaan just ne. Mäntypuskan päälle. Meikäpä. Enpä ammu. Ammunpa. Eipä tule. Ammuttanko? Ammuttaako verkko? Ammunko? Niin tuohon mä. Hei, auttakko, minä ammun tuon pinskalla. Just sanoin tuon, että auta, että ammun pinskalla, niin on muut ei säikähä, mitkä lenteli tuolla sinun takana, siellä kolme lenti. Jos jäävät, älä ammu Tommi vielä. Näkyvät niin kuin laskemassa olisivat. Vituut, no pitää mulla ampua tuonne sitten kun tullut. Ei kartanut enää Tommille tuo kolmas. Mä otan tuon koukkaan, otas koukkaan. Tommi ammu, minä en uskalla liittää. Veneellimies kiittää ja kuittaa. No niin, se kello on nyt joku 6 luokkaa ja me on joskus vasta vähän ennen 5 tänne tultiin, että nyt on reilu tunti ollut ja lento on kyllä ollut, oli tuossa nyt on jo vähän ollut hiljaisempaa. Oli kyllä yhtäkään tiivistä, että on meillä varmaan joku reipas 15 linttua ja tosissaan reilu tunti passa, että nyt on kyllä lentänyt hyvästi. Että nyt tosiaan vähän hiljentyvä oli se odotettavissa, että kyllä se jossain vaiheessa sitten hiljennöi ihan reilusti, ettei se tuommoisen navon jatkuu, että kyllä niitä tilanteita vielä varmaan tänään ihan hyvästi tullut, en epäile yhtä. Tuossa 4 lenteliä teki pari kiekkaa, ne sitten jäi tuonne metään sisään kauemmaksi istumaan. No, että kyllä niitä lentellä, eikä vaan jouteta.
lisää tulis. Tullo, mäntypuskan Tommi ammu jos istuu. Ville! Katsottava istu. Ei vitu, se istu tullu niin yllä. Ampukko? Ammu Ville pois, minä en kehannu. Kiitos. Ampu kauan. Ammu. Just oli parvi tulossa tuolta kun paukkaus. Tämä pyssy mukaan ammu. No vittu oli parvi pään päällä ja vinsu ei laula. Joo. Tähän tuli mäntypuskaa passailemaan, kun Ville ja verkku lähti ehtimään tuota kyyhtyjä. Niin tuohon oksalle tuli ja minä, että minä vinsun nostan siihen. Ja nostapa tuota kohti se vinsu. No voi vittu. Pinskä jää poikki. Nostin vinsun tuohon noin ja pistin varmistimen pois. Ja mä että nyt minä saatana ammun tuohon kolme yhdellä paikalla. Klikki kluu, kuulut. Mä äppälän, että liekkö lukko ollut vähän raollaan tuolle. Niin sitä ei sattunut. Ei ole lähtenyt. Otetaan Tommi sen parvi. Ampukkaa tuo. Ampukkaa. Eikö otetaan parvi? Otetaan no. Parvi. Hyvä jätkät. Vielä yksi lihotta. Ampu! Varmasti tuli pää. Hyvä jätkät. En kerrannut ihan saada kunnolla. On hyvä. Voitukseen sai, kun se tuli alas. Vittu, mahtuu taas hauksen päin. Ai. Joo, tuolta äsken parvi tuli ja joku kymmenkunta ja meni yli, ei pään päällä kuuluva siipien läiske, niin menivät ohi ja sitten tuli vielä pari yksiä tuonne istumaan ja toinen tuosta tuli, mä rupesin äkkiä kameraa ottaa vaan, en kerennä ihan ammunta se siio, vaan komiasti tonttiin tuli. Hyvää pojat. Yes. Mä paikkasin siellä. Tommiko se aloittaa? Tommi. Mitä oli pumppumies tämä? Hyvä holli. Vai hyvä? Monta se on? Yksi, kaksi. No niin. Hyvä jätkät. Nyt sai pumppumies sitten tykittää. Ammunko?
Joo. Ei huonompi aamulento. Ei voi valittaa. Joo, semmoista. Joo, se oli tämmönen rykäsy, että melko hyvin lentynyt aamusta kyllä linttu. Kyllä, hyvä lentynyt. Paljon paremmin kuin aloitus aamuna, mutta oliko sitten kun yöllä oli niin kova ukkonen silloin ja noin poispäin. Niin tänään oli hyvä poutakeli. Mutta kyllä niin kuin ihan heti kun tultiin, niin siitä asti, niin varmaan kesti tuonne puoli seitsemän, puoli seitsemän semmoinen. Niitä luokki. Melko hyvää tahtia. Nyt hiljentyi. No tuossa äsken just kun ruvettiin näitä lintuja laittelemaan, niin viisi olisi tullut istumaan tuohon mäntypuskaan. Ei täältä yllä ampuun, niin nepä meni menoijaan. Ei siinä mitään. Hyvin on mennyt. Näin on. Hyvin on alkanut jo. Ja iltapäivällä sitten käydään kokkelemassa siitä paikasta, missä eilen aamulla aloiteltiin, että olisiko tänään vähän enemmän liikettä vaan. Sen näkyy sitten iltapäivällä. Jep. Miltä se vaikuttaa. Eipä siinä. Näihin taas. Kuvia näihin tunnelmiin niin sanotusti. Taas pääsee puhistamaan. Kyllä. Joo, savotta taas alaa. Jep. Eipähän siinä. Aletaanhan homma. Jes.